Moi! Tänään meillä on hyvää kesää kaikille ja mulla on tässä laukku. Pussukka. Mulla on paljon kamaa. Mulla on avaimet, paperia, kynää ja muuta sellaista. Niin tänään mä ajattelin kuvata tällaisen tagin. Tän nimi on ihastustagi. Ja mä kuvaan puun päällä, joten murhaiset saattaa löytää, niin murkut tulee ja osuu tähän kameraan varmasti. Niin, aletaan. Ja tää tagi on muistaakseni amerikkalaisen naisen keksimä. Mä suomensin, jos mä en muista enää sitä videota, mutta mä laitoin ne kysymykset alta ja suomensin ne. Ja ajattelin, että jos nyt joskus huvittais tehdä, niin nyt ajattelin tehdä 1. Tykkäätkö ihastua? Riippuu. Ja kehen ihastuu. Et kyllä on se ihana fiilis, kun ihastuu. Mutta on se kyllä hyvä fiilis. Sori. Tiedän ennen kuin me laulettiin Mikä kesä on hyvä fiilis Ruusujuhlassa yhdistettynä sille, että eka laulettiin Mikä kesästä en muista paljonko. Ja sitten laulettiin Hyvä fiiliksen kärssäkät. Ja on se kyllä ihan... Sillä on tosi hyvä fiilis. Kyllä on ihastunut hieltalaitiin. Tahtoo hymyillä koko ajan. Ja se on 2. Onko sinulla ihastusta nyt? En tiedä. Voi olla. Tai ei. 3. YouTube-ihastuksesi. Ei taida olla. Hetki, mä mietin nyt. Ei taida olla. Joo, ei ole. Paitsi silleen niinku... mä oon ihastunut crossovereiden tekijöihin, niihin tekijöihin, miten ne tekee, mutta mä en oo nähnyt niiden kasvoja. Niin, sitä ei lasketa. 4. Julkisihastuksesi. Tää on vähän kiusallinen ja vähän nolo. Tai vähän ei nolo, vaan jo outo. Tiedätte varmaan, että silleen tosiaan jostain kunnossa. Mutta joo, nyt tästä tulee. Kuinka moni teistä on nähnyt Disneyn Aarreplaneetan? Ja okei, se Aarreplaneetan Jim Hawkins oli ihan supersuper. Se oli mun eka julkisihastus, se on ainoa julkisihastus, mikä mulla on ollut. Ja se on tavallaan ihastus, kun halusin katsoa Aarreplaneetan pienä ihan törkeä ihan monta kertaa ja muuta sellaista. Niin Jim Hawkins Aarreplaneetassa. Noloin asia, mitä olet tehnyt ihastukseesi, eli 6. Mä en oo kauheasti tehnyt mitään noloa, paitsi joka päivä, mutta en ihastuksen edessä kauheasti mitään noloa. Nyt mietitään. Ei taida olla. No voi. 7. Tässä lukee mitä kaikkea, mutta ehkä siinä missä kaikki on laulettu. Mitä nyt? Tuo kamera näyttää, että mä oon violetti tänään. Jännää. Mä näen kameran ruudusta. Kamera näyttää nyt, että mä olen violetti. Mä oon aina halunnut olla violetti. No joo. Never mind. Mitä kaikkea olet stalkannut? Ehkä se on missä olet stalkannut. En oikeastaan missään muulla kuin koulun penkillä silleen. Kuvitelkaa joskus, kun ootte poikaa ja taas niin se... Tää tulee mennä tolleen sitä. Mutta joo. 8. Luuletko, että joku on ihastunut sinun nytten? En usko. Tuo on varmaan vähän outoa, että moni tyttö varmaan uskoo, että joku on ihastunut. Mutta tuntuu, ei taida olla ihastunut. Tuntuu siltä, mutta ei se koskaan voi tietää. En tiedä, mutta mä en oo sellainen. Mä oon sellainen tyyppi, että voi olla kaveri. Mutta ei sellainen tyyppi, että on ihastunut. No joo, tässä oli tää tagi. Ja... Toivottavasti tykkäsit, pistäkää peukkua ylös. Mistä se nappi on? Onko se tossa? Ja sitten käy, että se oliko se peukku alas nappi. No joo. Ja jos joku haluaa tehdä tän, niin se voi tehdä tän. Niin joo. Hyvää kesää kaikille ja mä lähden tänne, josta tolleen huvitti. Tai nyt huvitti, mutta moikka!